miten me tämä tehdään. Tämä on oikeastaan aika vaikea, silleen, että molemmat tekee video. Niin no, mutta tästä tämä nyt lähti. Tervetuloa vaan. Tervetuloa meidän pelailuun. Eli mä pelailen täällä, eli minä olen Spessi ja minun kaverina on täällä Dextatsori. Joo, ja Dexta. samat toisinpäin. Joo, mun videon katsojille. Eli hän on Dexta ja minä olen Spessi. Nice. Moi vaan okay, kaikille. Tämä meni oikeastaan paremmin, mitä mä odotin. Siis tämä oli ihan, ei täällä parempaa olisi voinut ollakaan. Niin, aika ammatti. Miksi tuossa on 2 vuosilukua? Miksi Capcom Co. Ltd. 2009-2015? Siis ne on osannut päättää, koska tämä peli on tullut, valmistunut. Ai niin, onks, joo. Se on. Onks sulla muuten tämä kulta edition tästä pelistä? Resident Evil 5. Pieni. En mä tiedä. Gold Edition. En mä tiedä. No se lukee esimä siinä heti siinä päävalikossa. Ei mun taas lue Gold Edition. No sit sulla ei oo sitä. En mä tiedä, onko mulla sitä. Ei se lukenut siinä, niin sulla ei oo sitä. Niin, mutta siis en mä tiedä, onko mulla sitä. Mulla voi olla myös Resident Evil 5 ja Resident Evil 5 Gold Edition. Mulla on esim. No Skyrimistä mulla on molemmat versiot. Mulla on monikin pelejä, mistä mulla on molemmat versiot. Oho, oho okay. Tää lähti joku video, mutta hei, painetaanko start? Rös any no, key. Mä oon täällä jo vähän niinku tekee sitä, että aja. Hetkon, tässä on Zoom. Mä enää muista, miten tää menee. Start. Zoom. Subter select five. Join. Okei. Okay. Load successful. Load successful. Kumpi niin pistää mitkä pelin päälle? Jos mä pistän play game. Sun pitää joinata sun peli. Joo. Sunkin pitää pistää peli päälle ja sit painat join game. Net for selection, local online. Pitäis mun tähän new game. Meiks mä new gamein ja sit mä teen pelin ja sit sä tuut sinne join gameen. Joo, kyllä varmaan. Joo, kai se niin toimii. Mä laitoin normaalit tason vaan. Aa, mä menisin ehdottaa, että vedettäis veteraanina, mutta vedetään normaalina. No mä laitan veteraani. No hyvä, koska mulla puuttuu sieltä juttuja tästä pelistä. Okei. Elikkä veteraanitasolla pelaa Spessi. Katsotaan, mitä tästä tulee. Okei. Network Selection, Online, Co-op Settings, Rogue vai Invite Only? Invite only. Joo. Attack Reaction, laitaks mä no vai jees? Mä olisin kyllä jeesin kannalla. Partner will react to your attacks. Hitto, se olisi kyllä hauska. Otetaan vaan, niin pääsee hakkaat kaveri. Okei. Okay. Start game. Secured the underground route to the coordinates. I should have seen it coming. It didn't take long after the fall of the Umbrella Corporation for their bioweapons to end up in the hands of terrorists. A new era of bioterrorism descended upon vulnerable countries, shifting the balance of power throughout the region. People in the destabilized areas soon feared another incident like Raccoon City was inevitable. As panic spread, governments of the world turned to the Global Pharmaceutical Consortium, which formed the anti-terrorism unit BSAA.
Operatives of the BSAA were sent to infiltrate and neutralize bioterrorist hotspots, restoring safety and stability to various regions around the globe. Welcome to Africa. My name is Sheva Alomar. Chris Redfield. Your reputation precedes you, Mr. Redfield. It's an honor. Just Chris, thanks. So you'll be accompanying me to the destination? Yes. Tensions are running high ever since the change in government. I'll bet. Intel says it's a haven for terrorists now. And I'm not going to be happy to see an American, BSAA or not. That's why I'm your partner. Help put them at ease. Well, I'm sure you'll do just fine. You okay? Yeah, sorry. It's nothing. Let's go. Casualties continue to mount over the long years I've struggled. More and more I find myself wondering if it's all worth fighting for. Maybe one day I'll find out. Hey! Huyo Ngenzi, alafanya nini hapa? You don't have to get touchy. Let's go. There is one thing I do know. I have a job to do, and I'm gonna see it through. Voin sanoa, että tuosta alun editoinnista tulee mulle hyvin mielenkiintoinen. Mutta ei se mitään. Haasteet on hyviä. Periaatteessa yksi juttu, mitä sä voit tehdä sen. Sä voit kuvaa sen alkuvideon ja antaa mun hoitaa se puhe. Periaatteessa. Joo, se on ihan selkeä mulle, miten mä teen sen. Tai sit sä teet oman fiilistelyn siihen. Ei, mä teen tosta äskeisestä. Ootas pistä pikkasen noita audioita kuitenkin kuulemma. Siistii. Vitsi, nää on, tiiätsä, ihan kun mun tässä on semmosessa... Tiiätsä, jossain just Afrikassa on semmosessa tosi köyhässä narkkarikylässä. Tiiätsä, kun siellä on tosi pahoja semmosia. Mä oon kattonut jotain dokkareet, kun ne oikeesti imppaa jotain liimaa, ne pikkulapset siellä Afrikan köyhissä oloissa. Niin tää on jotenkin vähän saman näköinen mesta. Ei tää niinku... Löytyy YouTubesta semmonen videokin, missä niitä kutsutaan zombi-alueiksi. No, sun pää tärisi äsken siihen malliin, että säkin olisit vetänyt jotain liimaa ehkä. Se nyki jotenkin tuodosti. Ai nyki? Ei enää, äsken nyki vähän sillä. Sua on kyllä nyt kiva katsella tässä pelatessa, ei kai siinä. Joo, mä muistan, meidän roolit oli viimeksi toisinpäin. Mä siis ollaan tehty aiemminkin tästä pelailu, mutta se valitettavasti poistui. Hei, kato, nuo äijät tuijottaa sua. No jep. Miksi et tuijota mua? Jep. No niin. Mä oon se kaunis osapuoli täällä. Niin, mutta ne ehkä tykkää miehistä, hei. Moi pojat. Ei vittu, ei lämpää. Sinne. Mä lähden nyt juokse pois, tää on tämmönen vähän vettä, tää meininki. Ahas. Mäkin pääsen nauttimaan nyt vähän livenä tästä videosta. Nonni, mahtavaa. Joku foodies-matsi varmaan toi. Oli joku semmonen, aika kiihkeä oli. Jep. Ja kaikki lähti menee. Jep, toi vähän nyt tyhjeni toi meistä. Tää on muuten oikeesti jännää tähän niinku tämmöset kuuppia. Ei tää nyt silleen erilaista hirveesti oo, mutta on tää nyt vähän erikoista. Erilaista. Joo, sit on kyllä itseasiassa... Eikö niin, meinasin taas valehdella, että oliko se viimeisin kuupi, minkä mä oon tehnyt niin sun kanssa, mutta niinhän se ei ollut. Ei niin, sun on tässä välissä ollut joku kuupi. Joo, Edu on kanssa. Terveisiä Eduolle, mä oon ihan varma, että se kattoo tätä. Nonni, mahtavaa. Terveisiä täältäkin. Koskaan kuulekaan tästä. ei sitä tiedä, mutta jos joskus eksyy kattoo sulta videon tai jotain, niin... Kyllä se niin. Sitten on terveiset sanottu.
Jep, pistä kommentteihin. Edu, onko tää? Jep. Täällä on joku muu. Kukas tää? Oho, mä menin vaan juttelemaan sen. Kiva aksentti kaverilla. Joo. Musta tuntuu, että se ei ole paikallisia. No ei se nyt ihan samalta näet. Joo, jännä aksentti. Vihanen kaveri. Jep. Sori, katonne aseet. Niin mitä? Taas vähän nuhaa. Ei onneksi paha. Nonni! Mulla on kato itemit jo täynnä, mä en saa enempää. Pulli, eihän mä saa enää mitään muuta. Mä sain yhden aseen vaan. Fitsi, mulla on täällä ihan sairaat selitin valmiina. Miks mä sanoit kaikki juttui tuolta? No, sä oot semmonen. Sä nyt saa niitä. Okei. En mä tiedä. No sit mä luulen, että me jutellaan tuolle kaverille lisää. You'll find your weapons in the case there. Take whatever. No mitä mä yritin ottaa, mutta mä sain vaan aseen. No mä en ottanut mitään sieltä. Kaikkea muutakin. Tän mä nyt näkään sit tarvii. Körillä saahan meneen siitä, kun mä mahu tähän, no niin. Take your weapons already. Ai niin joo, pitäks me ekuippaa ne. Ota käteen se ase. Aha. Kyköisellä. Vaikka kosella tai jotain. Noniin, päästä meidät. Oho. Molemmat sinne jokin heräs. Joo, me tosiaankin ollaan valvottu koko yö. Mostly just rumors. Something about visions of a doomsday project. Doomsday sounds about right, and apparently it is no rumor. You're kidding, right? You must find a man named Irving. He's our only lead. Irvini pitää hakea. And be careful out there. Onkohan se Goodman? Oho, se on just se. No niin, kato mitkä setit mulla täällä heti on. Mulla on kuule tällainen. Kas tän. Mikä sä oot? No on vittu nainen. Mitä sä tarkoitat? No huhhuu. Punahiekka. Hei, mitä? Tosta sai noin. Täällä on tuota. Mennäs hetki. Space pohjaa ja sitten vaan. Oho, ai niin, meillä on se vittu. Mitä sä noin nopeasti vaihdat aseita? En mä tiedä. Ja tarkoitatko sitä puukkojuttua? Missä sä puukon sait? Space pohjaa. Aha! Mut miten se pysyy se puukko? Ai saakeli! No niin, peri lentää. Huhhuh! Ai niin, täällä on okay, näitä dying. Tekstejäkin. When your life corks is fully depleted due to taking damage, your status will change to dying. No shit. If this status is displayed for your partner, you can revive him or her by pressing V while nearby. You cannot revive yourself in this state. Aha, aika jännä. Niin no, onks mä sitten, jos on dying, niin onks mä maassa? Kyllä, sit mun pitää käydä pelastaa sitä. The game will end if your partner is unable to assist you before time runs out, or if both you and your partner are in the dying state at the same time. No hyvä. Cool. Mä pidin noin näkyvillä samalla kun sä luit, niin muukin katsojat näki. Mut siinä oli toinenkin paperi. Niin mä näin, mut sit pitääks mun lukea molemmat? Siis totta kai. Control no, types. You can change your control. Time keyboard, mouse setting, mouse look, use blah blah blah. For character movement, move the mouse to control your character point of view. Perus. Mm. Cursor aiming, varmaan aika perus. Joo, ei siinä mitään muuta. No, hyvä. Nyt me osataan kaikki pelata tätä peliä. Todellakin. Muistatko sä muuten... No.
Enää hetki. Mitä? Mun pitää tehdä yksi säätö nopea. Okei. Mä katson sillä samalla, että onko täällä niitä emblemeitä. Mä en muista yhtään, missä ne on. Semmosia kerättäviä sinisiä merkkejä, muistatko? No niin, I'm back. Siis sinisiä, mitä? Kerättäviä sinisiä merkkejä, semmosia emblemeitä. En muista, siis kun en mä muista, että me ollaan pelattu tätä. Miten ihmeessä sä voit unohtaa? En mä tajua. Merkitse sulle mitään? No en mä tiedä, kyllä mä nyt sut muistan, mutta en mä muista tätä peliä. Niin minäkin sinut, Pertti. Eikun tän kesä... Pertti, se meni oikein. Ekalla, hyvä. Pertti. Kato. Oho. Tuossa oli äsken pariksia tai jotain korppia. The body's still warm. Why is this here? No joku on jättänyt sen siihen. Hyvää ruokaa. Jättää lojuma. Täälläkin joku predatoriäbä. Kerätty pääkalloja. Mutta on kyllä voodoota oikeastaan. Toi ei ole predatorimeininki, toi on voodoo-meininki. Joku alttari siinä on. No niin, mä suojaan sun selusta. Punahilkka tulee täältä. There's an animal carcass on the table. Is it for some ceremony? Okei. Okay. Tänne näin. Onks täällä jossain seppeleit? Täällä on joku seremonia käyty. Täällä on hirttoköysi. Mä yritän tunkea pääni tohon. Ei se mene. niin hyvin kun tää alkaa. Kaveri heti hirttää itsensä. Thing is erotic. All outsiders will receive the blade of punishment. We will bless them with the sacred death. We will release them from their pants of wickedness. Menee sitä muuten niin, että mä luen näitä, vai siis haluat sä lukea näitä kanssa? Ei, tää menee ihan hyvin tällään, koska sä voit lukea noita, mutta sano, kun sä oot menossa siihen, niin mä pystyn näyttämään ne mun katsojille kanssa. Ai sä näet ne siitä? Joo, sä oot itseasiassa lukenut ne koko ajan sillä lailla, miten mä normaalisti itse lukisin ne, niin tää menee ihan hyvin. Okei, okay. Nice. Kun ei meillä suunniteltu Dextankaan yhtään sitä, että miten me tässä silleen tavallaan toteutetaan. Joo, ei todella. Dexta kyllä stressasi sitä, että mitä se sanoo, kun me aloitetaan, mutta eipä se nyt, niin. Ei, mitä hittoa? Painan V-tä monta kertaa. Eikö se huuda mitään? Mä painoin V-tä kerran ja sen jälkeen mä odotin sua. Ei, kun mä sanoin monta kertaa. Älä paina V-tä nyt. Anna mä teen tätä. Noniin, sä oot huutanut päälle. Piti molempien painaa V-tä. Niin, mutta sä et nyt ymmärtä, se piti huutaa toiselle ja rämpyttää sitä V-tä. Mitä hittoa mä rämpytin V-tä? Oh jaa, ei se huutanut sitä. No mitä hittoa? Aika jännä. Mikäs juttu täällä on menossa? En mä tiedä. Ai, tää lihapulla kohta tuli tässä vastaan. No ei. Musta, että se tuli siinä alussa. Maistuit sä pienenä muuten matoja? Oo, mä oon maistanut. Ei ollut kovin herkku. Joo. Tuli mieleen tosta. Se oli vähän tollaista se kokemus. No katsotaan, oliko loppuun asti samanlainen kokemus. Jostain syystä muurahaiset oli ihan hyvän makuisia. Yh, saatana. Muurahaiset. Nyt se rupeaa repii itteensä palasiksi. Ei ruvennu. Se pitäis nukkuu. Pahan ehkä vähän jo. Veriset silmät. Mulki on varmaan muuten tällä hetkellä vähän. Mulla on varmaan perusväsyneet silmät itsellä. Kello on kuitenkin 7 aamulla, eikä nukuttu yhtä. Nonni, oi herran perkele. Sieltä lähtee, noin, mä saan saavutuksen. Mä unohdin, miten tätä pelata. Ei se mitään, mä tapan tän täällä. Haluatko säkin osallistua? Mä pelaan tätä nyt ihan väärin kontrolleja. Mä rupesin taistelemaan tässä samalla kuin Elder Scrolls 2. Miten mä pääsin vaihtaa ääniasetuksia? Nää on hirveen kovalla. Siinä vaan option siis pausen valikosta. Mä hoitelen tätä täällä, niin vaihtaessa asetuksia. Vaan se kuoli.
Me eikä vaan täällä jotain ääniä sisään, toinen pukottaa zombien hengit. Voi, tässä on ollut hätäpäivä. It's locked. Quest, we're stuck. Hetki tuli, missä mä voin lukea sitä loppuun. Perkele. En mä ehtinyt lukea sitä. Mulla on senssi kyllä korkealla. Kunnon säätö alku. Mäkin itse asiassa säädin heti tuossa alussa mun audiot. Tarvitsä ammuksia? Mä otin ne. Okay. Kiva, kun kysyit kuitenkin. Joo, mä ajattelin. Se on hyvä kysyä, kun tulee noita luuttia, niin ei mene silleen, että toisella on kaikki. Mutta sanotaan nyt näin, että ehkä otat sinä ne ammukset jatkossa. Mulla on 100 ammusta siinä, missä sulla on 10. Okay. Mulla... Miksi sä sit otit sä? No en minä tiennyt, että mulla on 100. Mulla on koko tuossa sniperi kädessä. Mä menen tämän, mä hyppään pihalle. No mä tuun sun erään perässä. Äijä tietää täysin, mitä tässä muuten pitää tehdä. No kyllä, on tää nyt 3 kertaa ainakin pelannut tän pelin läpi. No huhhuh. Koska sä oot viimeksi pelannut peliä, jota sä et ikinä pelannut? Tänään. Tai mä sen läpi pelannut. Tää sensi on kyllä korkea. Kissapelien jumalauta näitä tulee paljon. Wall back! Abort mission, vittu juokse! Tänne sivulle. Saatana, mä tapan nää kaikki. En tapa. Päästäkää pojat! Pojat! Pujut! Vittu huh. No mä menen tänne sisälle. Mulla... Tuuks säkin tänne sisälle? Noni. Mulla loppu ammukset. Okei. Ei se mitään. Tota, pidätäs... Aijana niin, tässä on näitä... mä tiedän. Mä vaan testailen tän. Roger on the locals, but your orders still stand. What does that mean? Was HQ expecting this? Tota, mistä mä saan sen... Kick this door open, okei. Okay. Eikö mä koitan saada sitä valikkoa auki? No niin, nyt se alkoi. Piti rämpytellä. Jep. Onks tää silleen, että puukko ei saa niinku vakioasetuksen? Se on vaan silleen, että mun pitää paikalle olla, niin mä voin puukottaa. Joo. Okei. Okay. Ressa kutosessa. Ressa kutosessa se on korjattu. Okei. Okay. Täällä on panoksi. Palataan nyt tänä aamulla tää eka, sit otetaan illalla, palataan 6 läpi. Joo, kato tää. Tossa. Ei. Hei, tiedätkö sä mistä nyt saa sen inventorin auki? Eestä. Eestä, kos... Oh, katos vaan, joo. Mitäs tää... Kui? Tossa, sä oot vielä lisää noita samaa. Ei, mä haluaisin antaa sulle tavaraa. Siis mulla on melee-vesti ja mulla on bulletproof-vesti. Siis mä en oo suojattu oikein kunnolle. Joo. Onko se vesti? Mitä... Tuotta vesti multa. Tiedä. Mä pystyks... Tarviiks mä? Ei, mulla on päällä joku tämmönen ihan hullu vesti. Kato. En mä pysty antaa näet. Okei. Okay. Etkö? Ei sit. Mä pidän ne sitten itselleen. Sä pystyt tiputtaa alas, et sä pystyt tiputtaa maahan. Ei pystynyt. Ei tässä tuu mitään. Onhan. Painat sitä... Ei tuu noissa vesteissä. Tulee kaikissa muussa, mutta ei vesteissä. Okei, okay. mä en sano mitään. Mä lähden meille. Eikö mä kokeilin sen. Täällä oli luutattava. Täälläkin oli... Ota ne, luuttaa ne. Menikö sä alas siellä? Meni. Täällä mä oon jossain viemärys. Wait for punahilkka. Noniin. Täällä on joku äijä. Roikkuu väärinpäin. Sillä puuttuu jalka. Ei puutukaan, se oli vaan tossa asennossa. Okei, siisti asento, ihan kun se juoksis niinku väärinpäin. Kun sä katsot tästä sivusta. Kun sä katsot sivulta. Kaveri. Niinku... Okei. Joo, kyllä, huomaan. Rotti, varo nyt. Hei, pystyis nyt muuten ampuu? Pystyy. Yi, saatana. Ja kato, kultaa tulee. Tää saiks sit rahaa? Sai. Vitsi mikä peli. Hyvä asia, kun tapat elävän olennon. Huhhuh. Come on! Hurry up!
Vittu, toi on ärsyttävä. Eikö sä totakaan mukaan muista tästä? En muista, ei mitään. En mä muista tästä yhtään mitään. Herran ja me ollaan palattu tää vissiin läpi. Joo. Okay. Kyllä me vedettiin ihan läpi asti. No huhuu. Oota. Mä muistan semmosen kohden, että mulla on jossain... Mä muistan jonkun semmosen sisätilameesta. Mutta en mä tiedä. Okei. Okay. Mä koitan muistaa, että oliks täällä niitä emblemeitä, mut... ihan sama. Ja kannattaa varmaan hiilaa, eikö kannata? Joo, mutta... Oho, no voi perhan. Ai niin, etit sä niitä implementtejä? Joo, mutta ei niillä ole nyt mitään väliä sillä. Sitä paitsi mä oon tainnut löytääkin, niin en mä voi löytää niitä uudesta. Tuleekohan meistä tommosia, kun me tarpeeksi valvotaan? Ihan varmasti. Kato toi kaveri. Ai niin, oli se aksenttimies. Joo. Toi on kauaa. Sinne meni. Mitä onks noilla zombeilla jotkut tunteet tai tolleen, että ne on niinku tietoisia zombeja? En mä tiedä, kai ne on jossain esiasteessa. Ne on vielä täysiä zombeja. Ne on varmaan tietoisia, siis ne on jotenkin vähän silleen... Se virus on jotenkin... En mä tiedä. Ne on tommosia zombeja, tietoisia. No. En ihan täysjärkisiä kannakaan. No niin, nyt ne tulee. Mä teen tässä nyt tämän kaiken duunin, niin suojaan meitä. Oi yli. Okei, pitäis mun venas hetki. Pistää nää kaapit tuohon ovien eteen. Eikä tää luuttaa tai laatikot. Mä vaan toivon, että sä kattelisit edes ikkunat. No, sitten hajotetaan tosta noin. Saat luuttailla täällä lisää. Panoksia löytyy sitten ympäriinsä täältä, että kannattaa katsoa. Nyt kun ne onks toi rikki? No. Minä kestää nää zombit. No, mä otan ton rahan tosta. Ei meillä vielä mitään hätää. Oho, nyt aukesi ikkuna täältä sitten sun selän takaa. Mä hoidan. Mä oon huono ampuu tässä. Ei, minne tuo hävisi tuo tumma äijä? Lähtee kiertämään täältä ikkunalta. Jaha, no nyt sieltä ovet jo auke. Oho. Stay down. No niin, hyvin menee. Vittu sä ammut hyvin näitä. Joo, mulla on aika matala sensi. Oi oi. Oi oi, oho. Sä oot kusas kun mua otetaankin. Oi. Nonni, hän nyt tuo. Ai niin joo. Miten se onnistuu? Oi. Vittu, määhän tässä kusessa. Mitä tää menee? Mikä AD? Vittu, mä unohdin, mitä tää pelataan tässä. Minin nytte. Mä oon kuolemassa. Apua. Vittu, näitä tuli yhtäkkiä ihan helvetisti tänne. Mä pääsen. Mä menen pihalle. Älä nyt jätä mua tänne. Okei, okay, mäkin tuun. No niin, nyt tää on helpottu. Mä ammun ton saatana miehen, jolla oli toi megafoni. Asesensi on hemmetin korkea, mut sit tää liikkumissensi on jotenkin... Niin. Tosi hidas välillä. Juokset tonne ihan portille. Mä koitan hiilaa. Tuu tänne ihan portille, meidän pitää olla vierekkään. No, oota. Ei vittu, ei mulla hiili. Sulla on kaikki hiilit.
Sitten ei, mä hiilaan. Varo tuota iso tyyppi. Juosta vitu pois tästä, ei me kerätä hiilaa. Mun mielestä sun... Vittu, en mä muista, miten hiilat on. Onks se nyt sun F? Venä hetki. Ai, vittu, Zampo F eikä... Eikä se ollutkaan toi... Ui jumo. Vittu täällä, saatana, että hiilejä tarvit. Ui, nyt on tiukka, ui, vittu, jo piers. Ei... Missä sä oot? Ei mitään hätää. Ai! Perus. Ai, tuu alas! Tää tappoo mut. Löydätkö sä mua? Mut kun mä en vittu pääse, mä en tiedä miten tää tullaan alas. Miten päästään okay. Alas? F. Mä painan F, mut kun sä hyppää niinku seuraavalle jollekin esteelle. Okei. Okay. Mikähän se hiilinäppäin nyt on? Tää ei mennä meille kovin hyvin, jos se, sitä tiedät. Okay. Pääs nytte. Ai mulla on yksi hiili. Pitääks mennä mukaan valikon kautta aina hakea se hiili? En mä tiedä. Mä en muista oikeesti. Mennään, toi on vähän paha, koska tää on noin hektinen peli. Toi on vähän eri kuin jossain vanhoissa noissa ressoissa, kun ne on paljon hitaampia. Mutta jos toi on noin hektinen, niin se on pakko olla joku nopea näppäin. No jep. Kun ei nyt muista, tarvii kattoo se varmaan. Mut joo. Kyllä mä painoin Reddit ja tossa luki Exit. No kai joo. Sitten. Otetaanpa kontrollit. Options, control settings. Aika hetki pienet. Mä voin laittaa näitä. Eiku niin pitikö se? Ei kun se pitää vissiin ekuippaa se hemmeti itemi, niin sillä sen sit saa. Aika vaikee. Sitten, no en mä tätä vielä käytä. Mut se on noissa numeronäppäimissä. Se, mihin sä pistät se. 1, 2, 3, 4, niin poispäin. Ois pitänyt varmaan katsoa ennen tätä tilannetta. No joo, mutta nyt me tiedetään se. Käy läpi nopeasti. 1, 2, 3. Siinä on sun hiili-itemissä. On nelonen mulla ainakin. Okei. Okay. Mikäköhän nyt ase? Ykkönen. Mulla on kakkosessa. Okei. Okay. Niin on itseasiassa mullakin kakkosessa, mutta mulla on siinä vähän tehokkaampi ase, mitä mä edes huomannutkaan äsken. Käytän sitä sitten, kun se tulee se iso mörssäri. Mä en osu päähän. Nyt tää tulee tänne takaa. Tuli, onks se portti jo rikki siellä? Ei vittu saatana. Sori vaan kaikille tää mun kiroilu. Mä en oo tämmösiä kontrolleja, ne on vaikeet. Tässä on paha, kun ei pysty ampuu ellei tähtää. Nyt on portti hajalla. Nyt on pakko hiila. Hei, käänny. Ai! Apu! Terve! Olisko sul hiili? Oi, kato, ollaan lähekkäin, niin se hiilaa molemmat. Okei, mä käytin jo yhden hiili itteeni. Vittu, nää on nopeita. Nyt mä otan tän tyki. Onneksi sulla on tommosia aseet. Se tippuu nyt onneksi toi iso tyyppi. Apua! Mulla on pommukset. Ei, ai! Mä en ehkä näistä muuta mitään.
juostaa johonkin vaan kauas noista nyt. Huh, vitsi, tää on multa aika hektistä. Niin joo, tää on ihan sika vaikeeta. Oh, mistä sä tulet? Kuolet sitten kans. Ah! Miks se silleen spacesista otti sen puuko? Tuntuu, että kaikki on sun perässä. Hei, jes. Kai nyt, mä oon ihan pirun hyvän näkönen. Totta kai nyt on. Totta. No älä, niin. Mä oon täällä vähän... en mä tiedä, onks musta hirveesti apua. Ei, sun pitää tulla tänne nyt. Joo. Ei, jettu, mä pääsin irti tästä mitenkään. Hiiliä tarvis, hiiliä tarvis. Ootko missä? Se olisi pitänyt tulla vähän aikaisemmin. kun mä luulin, että kun sun pitää eka, niin kun, mä luulin, että sä tiput eka ja sit sun tulee se dying juttu. Mut ei se taida mennäkään niin. Joo, ei se. Ihan aina. Ei no, itse, tässä onkin vähän. Tää on tietysti, vähän... kun otettiin se ihme veteran taso tai se, niin tää on tosi vaikea. Mut mä oon vetänyt vielä vaikeammallakin tän läpi. Miten voi olla vielä vaikeampi? Oli siinä se joku, mikähän se oli nimeltänsä, se taso. Mä en muista edes. Nyt mä voisin kerää näitä ammuksia täältä, mulla ei äsken ollu niinku... Sitten mä löysin niitä viimeksi niin hyvin. Sen takia kun mä olin hajottanut noin kaikki jutut, missä niitä on. Ai niin, täällä oli täällä, tämä. Ai niinku... En mä siis silloin. Ai niinku täällä pystyy venään. Tää on vaikee tää... Okei, okay, tota tossa on panoksi. Hei, kato, granaatti, nice. Tänne tulee kuitenkin taas mun selkä. Mä menen tänne tällä kertaa. Ei varmaan pääse yllättää. No! Nihket ku... apu ohi. Vitsi kun tässä ei pääse tonne... katto paremmin tohon. Ihan hukkaa menee nää ammukset. Noni. Ota lisää tuossa sun pöydällä sit. Luulis, että kohta taas tulee se... Kun tulee katosta läpi. Onneksi sulla on niitä parempia aseita. No joo, niinpä. Varo! No kiva. Sitten katso, koska se portti on rikki, niin pois täältä ja äkki niin nyt se hajos. Mä menen ulos, tuu säkin. Oi. Joo, mä yritän, mut... Älä nyt, vittu, poimi niitä. Mä oon väärässä sin... mestassa. Eikä. Menikö sä... Nonni. Ei helvetti. Mistä pelata tätä veteran tasolla, ei jumalauta. Miksi sä yrit takaisinpäin? Tää on vittu taso... Tää on vaikee sen takia, koska tässä on vaikeet kontrollit. Ihan älyttömän vaikeet. Se, että mä pystyn puukottaa vaan, jos mä painan spacea pohjassa ja sit huidon, että... Toi on oikeesti vähän outo. On se vähän tönkkö, joo. No kyllä me tästä päästään eteenpäin, mut en mä päästään. Huhhuh. Tais helppo, jos mulla olisi tolleen, kun sulla on noita aseet, mut kun mulla on vaan tää peruspisla. No kyllä mäkin sitä tässä alussa vaan käytän. En mä oo käyttänyt sitä isompaa siihen, kun vaan siihen isoon kaveriin. Niin. Mut kun ei kerennyt nyt käsken, edes tulee se iso kaveri. Niin, mutta tää on vähän silleen, mä veikkaan toi veterano niille, jotka tietää, mitä tässä pitää tehdä. En mä tiedä, no. Minne pitää mennä. Äsken kun mä juoksin ihan väärää, kun mä sanoin, että ulos, niin mä vaan menin jonnekin tonne
Joo, se on toi ikävää, toi sun dementias nyt iski pahaan paikkaan, mut... Ei, siitä on varmaan 10 vuotta, kun me tehtiin se pelailu. No, on siitä jo aika pitkä aika. Mä en edes viitti tulla sinne ikkunaan. Oi, suolta nyt tunki tuon kaapin mua päin. No niin joo, mä jaan tähän taas. Oh. Sä olet urheasti koko ajan siinä samalla ikkunalla. Mistä? Totta, mä oon ottanut tässä vähän tämmösen oman paikkani. Kun en mä osaa liikkua tässä pelissä. No menee kaikki vaikeiksi, kun joutuu lähteä juokseen. Nopean käännöksen saa sillä, että painat shiftiin ja S. Saat ei jumala, 180. Toikin vielä. Pitää tehdä joku tommonen. Shiftiin ja S. En mä tajuu vittu. No kokeile paikallas, sä pystyt paikallaskin tekeen se. No mä kokeilin, se tuntuu tosi oudolta. Okei. Nyt meidän pitää sitä kohta päästä ulos. Ei. Aina tulee toi video, niin just silloin joku juoksee selkää kiinni. Jokohan se portti... Onko se portti hökki ajalla? On, se ajalla? On mitään auki. Oi, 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 saa. Ei, älä luuttaa! Missä sä oot? Ei, mut ne saa kiinni musta! Vittu! Mä oon tässä sun vieressä. No, sitten juostaa. Sitten juostaa vaan. Koitetaan kikkoilla. Hyvä, mä tuun perässä. Tää on vaikee. Kyllä tää tästä. Kyllä tää tästä. Noin mä käytän vähän noita ansuja hyväksi. Hei, mä sain saavutuksen noissa. Mitä sä teit? Sytytin ne tulee. Takaa tulee sitten kans vissi. Tulee. Noin, ne on nyt hoideltu. Missä se iso kaveri on? Noniin, tervetuloa. Noin, iso kaveri pois. Se oli nopea. Joo, toi on vähän tehokkaampi, se on kuin Magnum. Ei meidän takana ole nyt porukkaa. Joo, juostaa takaisin vaikka sinne päin, mistä tultiin. Täällä on luuttia vaikka kuinka. Ah, oh, nice, thanks. No, se oh. Ensimmäinen, minkä ammun, niin menee ohi. Kiva, kun tuo aukos tulee rauhallisesti tuon ove. Jep. No. Mä lähdin tänne jonnekin kauas. No just, mistä näitä nyt tulee? Kyllä, ihan liian chillisti. Me pois sielt kesken, tuu mieluummin. Noin. No, tapas. Mitä tää on mennyt heitä, ohi? Heitä läpyt. Oi, yes. Vähän luuttia, luuttia. Vähän lisää. En vielä jatkuu näköjään. Ei helvet. Nyt pois täältä. Älä saatana, ei, mene siitä. Oi, hyvä punahilkka. Saa aika rauhassa olla, kun ne on koko ajan sun perässä. Jep, täällä on... Ui, sooka, mistä tätä nyt sikiää? Jep. Oho, joku löi mulla lampputolpan tyyliin. Kiittaa oikein. Ei hitto, mulla menee kans panoksia. Se mulla oli äsken paljon panoksia, niin ei oo enää.
Miten ei osunut kumpaakaan? Tuntuu, että niitä vaan tulee koko ajan lisää. Jep. Toinen vaan keräilee tää. No raha on kyllä aika tärkeet. Respawnas noin, tai siis... Tuleeks noin uudestaan noin ammukset välin samoille spoteille? Ei kai ne vaan tippuu noilta zombeilta sitten. Vähän niinku luuttii niiltä. Oi saatana! Heippa! Kerkee kattoo mun aseita. Mulla ei oo enää ammuksia. Saatana. Okei, sit on pakko juoksennella. Lähet vaan pakoon. Jep. Ei jumalauta, niitä tulee ja tulee vaan. Niin tulee, jep. Mä tällaista muistanut tästä. Oi saakeli. No niin, nyt toi pitäisi tulla ihan kohta toi tyyppi. No niin. Mikä tyyppi? Se joka puhuu radiopuhelimessa meillä. Tää tyyppi. No niin, mahtava. Mä en sekin mä uskon, että me nähdään vielä joku uusi video tässä pelissä. Tuli jo piru hiki. Tuli kyllä. Jopa mullakin, vaikka mulla on aika viileä kämppä. Noni, way out. Ei ku... Venä, mun pitää tehdä asetus. Oota. No nyt on itse asiassa ihan hyvä kohta, jos meinaat jotain asetuksia vaihtaa. Vai mitä sä touhut? Just. No, en tiedä. End of chapter 1. Jep. Niin, ei mennä nyt eteenpäin, koska tässä vaiheessa mä sanon muun katsojille moi moi ja tilatkaa Spessen kanava. Nähdään seuraavassa osassa. Heippa.